Ennen muinoin niin, noin vuonna 2000, eli Suomen maassa, pieni saamen kansa. Nyt heistä ei enää ollut olemassa. Ollaan pelakuvia lasten satukirjoissa. Tuntureilta vain, tuntureille saiva. Juutta pohjoiseen, painolaisten alta. Kunnes koittikin päivää, heitä ei ollutkaan enää. Kävin suomalainen katsomassa viimeisen tunturintaan. Ei oo kuulunut enää tontoreita joikua, ei ole lo. Ainoastaan siellä sudet pulloi ja niitä suojeltiin ja niitä varjeltiinkin. Niille saamen kansan porojakin ruoksi annettiin. Ja minne kaivoivat muut saamelaiset, minne katos näin heidän kulttuurinsa. Ja missä kaikki porot kysy saksalaiset, nekin joutuvat turvautumaan säilykepunkkeihinsa. Eivät eläneet nuut saamelaiset aina Helsingin Herran nuhteessa, vaan heidät tuomittiin kun kansan nuokin muinoi. Ja koko Lappi ulkotettiin tekoaltaisiin. Ei oo kuulunut enää tontoreita joikua, ei ole ainoastaan siellä sudet pulloi. Nekin nälissään, kun porot jo loppuivat. Ja Porojärvellä haulen näistä ne tappelivat. Nytpä hieman näin jälkiviisautta. Ei saamelaisten, vaan kun suomalaisten. No heidän oikeuksiaanko se pitikin rajoittamaan. Eikä Kemin yläpuolelle passita laskettamaan. Eikä Kemin yläpuolelle passita laskettamaan. Eikä Kemin yläpuolelle passita laskettamaan. Hei jollain eloillaan, hei jollain eloillaan, luuluillaan, hei jollain luuluillaan, luuluillaan, luuluillaan. Eikä Kemin yläpuolelle passita laskettamaanko.